nyt meillä on kysymyksessä tämmönen 50-vuotias ison kokoluokan tapahtuma. Pitkä historia jo. Mä en halua tätä hylätä, mitä täällä on tehty. Kuopio on toiminut ikkunana ikään kuin kansainvälisen tanssin maailmaan. Mun mielestäni tämä tehtävä on edelleen olemassa, vaikka aika on tietysti toisenlainen kuin silloin, kun tämä on perustettu. Ihmiset liikkuu enemmän, netin mahdollisuudet on tavallaan rajattomatkin. Siitä huolimatta mä koen, että festivaalin tehtävänä on tuoda tänne uutta taidetta, sellaista, jota Suomessa vielä ole nähty. Myös mä toivon, että festivaali voi olla paitsi tuomassa tänne uudenlaisia ilmiöitä, myöskin olla myötävaikuttamassa niiden syntymiseen ja tarjota alustan taiteilijoille tehdä työtä ja myöskin ehkä löytää reittejä Kuopion kautta sit maailmalle, jos mä ajattelen meidän suomalaista tanssin kenttää. Jorma oli niin pitkään 18 vuotta festivaalijohtajana ja et nyt meillä on tavallaan kasvanut täysi-ikäisten sukupolvi siinä ajassa, niin onhan Jorman jälki valtaisa festarille ja myös sitten kun hän on niin tunnettu. Kaikki suomalaiset tietää, kuka on Jorma Uotinen. Minua ei tunne kovinkaan moni, että jos ajattelee näin isossa mittakaavassa, että et kuka minä olen. Ja toki me ollaan erilaisesta kokemuspohjasta, me ollaan aivan eri ikäiset tekijät, niin varmasti tätä ihmiset pohtii ja lataa niin kuin odotuksia ja ehkä pelkojakin siitä, että mitä nyt. Sitten kuitenkin mua ei oikeastaan tämä pelota. Ne mitä kohtaamisia on nyt ehtinyt jo olla ja olen esitellyt tulevia ajatuksia, niin ihmiset on ottanut hyvin avoimesti vastaan, että mä huomioon, että ihmiset jotenkin rentoutuu myöskin siinä, että syntyy luottamus, että mä en ole tullut tänne missään tapauksessa tuomaan tanssia soi festivaalia, että et päinvastoin niin kuin yritetään jalostaa eteenpäin ja tuoda uusia elementtejä siihen, mikä jo on hyvää.